Influenssakausi on jo käynnissä ja tapausmääriä on lisääntyvästi. Epidemia ei ole kuitenkaan vielä huipussaan, vaan huippua odotetaan vuodenvaihteen jälkeen todennäköisesti. Kiertävät influenssavirukset on olleet enimmäkseen A-viruksia tyyppiä H3N2 ja tapauksia on ollut kaiken ikäisille ihmisille. Nyt erityisesti riskiryhmillä, kuten pienillä lapsilla, vanhuksilla ja perussairailla ihmisillä, influenssa voi olla vaikea sairaus ja heidän on tärkeää suojautua sitä vastaan rokotteella. Tänä vuonna influenssarokotteita on otettukin hyvin aktiivisesti, mikä on hieno asia.